Eli me kuvataan tänäänkin lahjan aukaisuvideo. Mut älä tällä kertaa näytä niitä tyyppejä koskaan. Tässä menee vaan aikaa. Niin. Okei, mä näytän kaikki semmoset tosi kivat tyypit. Ja semmoset, mitkä mä tunnen tosi hyvin. Niin. Mutta no niin, aloitetaan. Eli mä en näytä, koska menee aikaa. Vaan Meillä on vähän kiinni. silleen. Niin. Kiitos. Ja mä laitan nää päälle. Mäkin laitan nyt päälle. Mäkin. Me kaikki saatiin noin 5 riviä, ehkä enemmänkin. Joo, jotain. Eli kiitos Stella, Fani ja jotain. 1, 2, 3, 4. Kakkumiina antoi meille kaikille lahjat, joten se näytetään. Ei näytä se tatus. Kakkumiina on kiva tyyppi. Ja Pappu 14 ja Aavo 14 on parhaita. hän kyllä tykkää myös Ellasta. Eli, mikä tää lahja oli? Mä en nähnyt sitä. Kun sä painat sieltä, niin sä voit katsoa saadut. Ai niin, ja oot paras. Kiitos. Sitten, ja sori jos tää heiluu, koska joudun... Ja näin. En nyt jaksa alkaa näyttää. Se on mun poikkis tässä pelissä. Niin. Ralli No niin, mutta 14. mennään nyt näitä eteenpäin vaan nopeasti sitten tästä sukkapopilta taas. Sukkapop. Hän on siis meidän varatyyppimme. Sitten, no kiitos Vaavi. Sori mun ääni, se on vähän hiljainen. Mulla on nuhaa vieläkin. Mut ei se siis koskaan ollut kipeä, vaan silloin nuha. On se kyllä ollut kipeä, mut ihan sama. Toi yksi kerää vielä vähän lahjoi. Tai no, kato, tuleeko. Mä unohdin laittaa tänne kuvaan. Voi ei, munkin pitää laittaa kuvaan. Mä en vielä laita kuvaan. Mä laitoin kuvaan. Mä laitan sitten, kun se kuvaa sun. Siis kuvaan. Sitten pillimehu huutomerkki. Kuvakohan sekin on? Tosi hyvä. Mun mielestä se on Eena. Mä voisin painaa hei tosta. Pillimehu taas. Taas. Sä vaihdat koko ajan nyt Thank vaatteita, you. koska sä laitat kaikki vaatteet päälle. Vaatteet? Ups. Mulla on vähän huono muisti. Mä aina unohdan. Me yritetään olla nopeita. Hieno asuste mulla. Aivan ihana. Me yritetään siis olla nopeita. Toi lippis on hieno. Sori jos te luulitte, että mä näytän. Anteeksi, mutta meillä on nyt vähän kiirettä. Kuvaamme siis kirjastossa nytkin. Niin kuin eilenkin kuvasimme kirjastossa. Niin. Hyvä, ettei tänne tulisi ihmisiä, koska sitten tää video menisi näin. Sitten Blue Honeu. Thank you. Sitten näin. Sä saat aina eniten lahjaa. Sitten Lisa 08. Ihanat kenkiä. Mä haluun kenkiä. Enää näin vähän. Mä oon avannut kyllä jo aika monen. Kiitos. Noi hiukset. Mulla kyllä on ne jo, mut... Ei, en mä tiedä, en mä muista. On sulle. Sä olit silloin hullun noihin hiuksiin. Mulla on tää kyllä jo, toi käsikaru. Sulla on niinku melkein kaikki. Ja viimeinen lahja. Kiitos, saaste hieno asunto. Hieno. Mutta Nyt Ellan lahjat. Ellan lahjat. Tässä on. Tässä on Ei voinut antaa vaatteita. Kakkumiina näytettiin jo. Koska meillä on kiire. Oi, kiitos Ralli. Eli poikkeustella siihen. Niitä mä itse asiassa tarvin. Varsinkin pinkin. Toi on ihana asu. Toi hattu sopii tohon. Kiitos. Hiuksia. Hiuksia mä tarvin kans. Mulla on noin hiukset. Kiitos. Viivikapo on antanut. Kiitos. Sulla on enimmäkseen. Voiko sulla vähän nopeasti? Joo, mä yritän olla nopea. Kiitos.
Sä sentään muistat aina laittaa noin vaatteisiin. Kiitos. Niinku vaan laittelen näitä. Pillimehu. Kivat housut, kiitos. Kiitos toinen Kädet samanlainen tärisee, paita. mä en tiedä miksi. Ei se haittaa. Kiitos samanlaiset kengät. Miksi mä tosta painoin? Vaavi 14. Sun pitäisi mennä Kiitos. tonne Kiitos, ihana Mekko. Ajattelin, että tykkäisit. Kiitos. Kiitos Lappunen. Seuraavakin on kiva. Kiitos Sonja. Ajattelin, että tykkäisit tästä. Kiitti Sara. Mä sanon teitä nyt nimiä, koska mä en jaksa sanoa. Kiitti, noi hiukset on ihanat. Sait tänään hyvän. Pillimehu. Hyviä lahjoja tänään. Kiitti, nää hiukset on aivan mahtavat. Ai hieno yhdessä. Kiitos. Mäkin sain ton. Kiitti. 14. Toivottavasti katsotte kaikki tätä videota. Eikö toi Halloween-mekko on rare? Mä en niitä enää Kai. ollenkaan. Mun puhelin pärisee tossa. Tärisee tossa vieressä. Kiitos. Kiitos, Kivi, mä kuulin kivi. Anteeksi. Kiitos henkseleistä. Ihanat henkselit. Mulla ei ole vielä yhtiinkään henkseleitä, koska tää on mun varatyyppi, kun mun oikea tyyppi jaksettiin. Kerrottiin. Niin. Mä sain Kiitos samanlaiset hiukset. Mä yritän nyt olla tosi nopea, kun mun kaveri soitti. Kiitti, tää paita on ihan mahtava. Söpöpaita. Mahtava. Kiitos. Minä on vähän kiire, niin mä yritän Kenkiä sä tarvit. Nopeammin. Tää on viimeinen. Mitäköhän mä oon antanut tosta mustasta lahjasta? Kai on vähän jännittää, kun mä en muista. Toivottavasti se ei oo mikään nolo. Kawaii-paita. Toinen kawaii-paita. Viime osassa mä sain Saralta sen kawaii-paidan. Todes. On ihana. Kiitti. Tää oli mun toikalla. Ja sitten vielä. Nääkin oli mun toikalla. Nyt Rojan lahja. Tällainen kiitos. Tää on se kakkunina. Mä painan vähän Mä oon nopeampi. Eikö mä haluun? Mä haluun, mä oon nopeampi. Mäkin oon. No en mä jaksa pitää. Hän ei anna minun. Sä et ehdi. Mä tulin. Tää meni vaan kattoo, onko se tulos. Avo, nyt tää meni huoneeseen vahingossa. Eikä. Mulla on vähän vaan koko ajan. No niin, anna mäkin teen samalla tää. Mä teen sama. Eli On nopea vaan. kuva sen. Kiitti ihan sairaasta. Ronja on ilkeä. Enhän oo. Mut yksi Ronja on hirveän hidas. Se ei oo ikin nopea. Tää logo! Meidän painaa huone. Painakin vielä toi huoneeseen, niin mä en enää. Vaatteet. Sä oot tosi hienon näköinen. Vaatteet. Hieno. Painas. Miksi kaikki käänsit päälle? Paina tota. Ei tullut, koska Tätä? mä katsoin tuossa. Näkyykö sitä? No mä menen sitä vastaan. Mä en nyt katsoa. Koputtakaa sitten. Ne koputtaa. Hei, muistatko, että piti olla nopeasti? Hän menee häntä vastaan. Paina nyt ok, sä oot törkeä. Sori, koska... Mulla on vähän kiire. Nyt tulee olemaan näitä tavaroita. Aika paljon. Nopeasti. Vielä on yksi. Vielä hidas. Mä painan vaan. Tymmää. Saanko mä nopea nää loput? Mä oon niin nopea. Vielä on yksi sivu. Sä saat No. sit sen sivun.
Ronjalle ehkä jää yksi rivi kuvaamatta. Eihän jää. No, mut kun en mä aio kuvata tässä. Enää kohta. No niin, minä. Olen nopea. Yksi rivi. Voit sä? Nopea. Tää sun kone on vähän hidas. Ei ihme, mä olin paljon nopeampi. Nyt se tulee. Ihan vauhtiin. Tää video oli tässä, joten... Ota! Tää oli siis se viimeinen, joten moi moi!